Olisi taas hieman edennyt tämä mun Remmi Ahdin projekti. Boosted Punto vai mikä tän nimeksi nyt tuleekaan, mutta joku semmonen. Tosiaan tähän mä teen nyt nää kiinnikkeet. Tosiaan sitä puuttuu enää hihna vaan. Hihna puuttuu, niin sitten alkaa olla kaikki. Niin vetämässä tämä tästä pois. Tämmönen kikkare. Tosiaan tuonne mä tein tommosen kiinnikkeen. Ja toinen on tossa tommonen ihan vaan kulmarauta. Tuon tekoa mulla meni aikaa 3 tuntia, kun se oli niin älyttömän tarkka tehdä. Ja tohon tuli tuo hihnalle yksi tommonen rulla lisää. Tuo oli veljen Volvosta, niin kiitoksia vaan sille. Sain siltä tommosen. Ja tämähän tosiaan oli niinku ihan millin tarkkaa tämän sijoituksen kanssa. Se oli aivan älyttömän tarkka homma, että se mahtui tähän näin, kun tässä on tuo kaasuläppäkotelo just siinä tuossa vieressä. Ja suutin runko ja kaiken näköistä. Mähän tulin nuo suuttimet tosiaan vaihoin kanssa isompia ja 30% tuli isommat suuttimet nyt alkuun. Mutta myöhemmin tulee varmaan vielä isommat, koska mulle tuli tämmönen tähän nyt. Digital Ecu Tuner 3, DET 3. Tää on niinku EcuMasterin tekemä. Tällä mä tosiaan pystyn säätämään ton bensapuolen kokonaan sitten. Sitten pystyn ajoituksiakin vähän säätämään sitä syytyspuolta, niin tuo nyt piisaa ihan tuo nyt alkuun. Ja tulee lisää juttua näistä, kun mä entä asennan. Niin. Ja tosiaan alkuun tuli nyt ne 30% isommat suuttimet, että ei tuo nykyinen Ecu mene siihen limp modeen. Niin tämähän on pickback Ecu tämä näin, elikkä tai tää tulee se vakion Ecu rinnalle. Ja tän avulla huijataan niitä arvoja vaan, eikö se ei ole niinku semmoinen kunnon Ecu vaan. Tuo on vähän semmoinen niinku huijarihomma tuo, mutta eikä se nyt näissä mun hommista nyt vältä ihan. No joo, mutta eipä tällä kertaa nyt se enempää. Niin. Tosiaan tämä nyt menee kiinnittämään ihan hyvin tänne. Vähän piti tehdä muutostöitä tonne vieläkin on vähän muokkaamista, mutta piti tehdä vähän säätövaraa tonne molempiin päihin, että saa säättöä sen kohdilleen sitten. Sen linjan ton hihnalinja. Ja tosiaan hihnasta enää puuttuu ja no eipä siinä sitten muuta. Hihna vaan paikalleen ja sitten ahtoputket ja semmoista pientä. Mutta kaikki nyt on tilattu ja tuloillaan tehdä nyt mitä tarvitseekaan. Mutta semmonen projekti. Jatketaan taas lähiaikoina.